paineet nousee. No, nyt meillä on kotikenttä etu. Joo. olettanut, että sen täytyy mennä hyvin, kun se on tässä lähellä. Niin. Niin, niin kyllä se oli aika niin kuin rempseetä menoa. Sinä sokaat jäi irti, joo. Jarrupaikkaan tultaessa, niin takana tulee vaan jo periaatteessa läpi, voisi sanoa. Jostain syystä tuntuu vastustavan sielläkin. Ei tälläkään kertaa. Ei tälläkään kertaa, vaikka oli kritiikissä. Yleensä on mennyt paljon huonommin. Mulla.